Nonni ja tervetuloa uuden videon pariin ja veiskämiä ei ole. En jaksa editoida, joten mennään pelaamaan. Jes, meillä on 4 minuuttia aikaa. Mitäs me nyt tehtäis? Tehdään jotain järkevää. Ei mennä tänne. Mitään osaa pelata, mä oon pelannut niin vittuna seessä. Tässä minuuttia. Tulen tekemään uutta tunnelia.
Niin ja meillä on 4 minuuttia peliaikaa.
Mikä? No niin, mä aletaan lähes tymään. No, ensi kerralla jatketaan tästä. Joten se oli sitten sillä tavalla, että morjes, näen ees videos, laita kanava tilaukseen ja sitten jos pidit tämmöstä, niin laita like ja näin ensi kerralla, se on moi.